Tervetuloa Brandonin serkkuihin. Moi. Mitäs me tänään tehdään? Testataan energiajuomia. Mitäs mieltä te on niin kuin yleisesti olette tästä energiajuomasta, että kun sitä moralisoidaan, että varsinkaan nuoret ei saisi juoda sitä kauheasti? Mä oon ihan samaa mieltä, koska tämmönen musta on tullut ja mä oon juonut hirveästi batteria aina. Niin. Ja tommonenkin on tullut. Niin. Niin. No niin. Niin. Ollaanko me vähän jäävejä sanoa tähän mitään? Niin. Vähän on. Ei se vähän silleen. Vähän tulee semmoinen olo, että on pikkusen jäävi sanoa ainakaan mitään semmoista varoitusta energiajuomista. Niin. Onko se osoitus addiktiosta, jos joutuu pitämään lakkoja? Ehkä. Niin. No niin, sieltä tulee meille ensimmäinen numerolla 2. Mehän emme aloita ykkösestä, ettei tule niinku mitään semmoista epäreilua asetelmaa, että ykkönen olisi paras. Ikuiset kakkoset. Niin, aloitetaan kakkosesta. Mitä tää on? Mut tuli siitä hajusta niin semmonen edifiilis. Joo, tää oli kyllä tosi tuttu. Tää saattoi olla Edi. Hyvä tuoksu. Ei oo tunkkainen. Vähän sitruunainen. Tykkään itse asiassa. Mitä antaisit arvosanaksi, jos ykkösestä 10? 8. 7. Kyllä mäkin 8 päädyn tässä. Ainut mikä tässä on, niin tässä ei ole sitä semmoista syvää makua. Mm. Tämä on vähän semmoinen Niin, se pinnallinen. on vähän se kepeä. Joo, semmonen kevyt. Ei niin semmonen täyteläinen. Ehkä vähän semmonen enemmän limumainen kuin jotkut. Joo, ehkä enemmän. Ehkä hyvä semmoinen niin kuin ajaessa juotava energiajuoma. Virkistävä. Meneekö liian pitkälle? Seuraava. Millä autolla? Niin. Mitä autoa sä ajaisit, jos sä joisit tätä? Mopoautoa. Mopoautoa luultavasti. Jonne. Väri on nyt kyllä ihan eri. Nyt on jännä. Mikä tää on? 3. Okei. Mansikkaesanssi. Niin totta muuten onkin. Tuoksussa, mutta ei maussa. Niin, kun mä yritin löytää sitä mansikkaa tästä mausta, mä olin sillä... Haloo, missä sä oot? Tää on jännä. Tää on kyllä jännä. Tuoksuu mansikalle, ei maistu mansikalle. Jos väristä vois arvata, niin olisiko tää Red Devil? Niin varmaan onkin. Oisko? Koska mä en oo ikinä maistanut, siis tää on ihan ufo-maku. Joo, En mä sanoisi, että tää on mikään hyvä välttämättä, mutta ja sit, jännä. Esanssinen mun mielestä. joo. Tästä tulee mieleen juissi. Ihan oikeesti juissia. Niin muuten tuleekin, joo. Juissia Joku vaan. juissi. Joo, joku juissi tulee. Joku mehu. Vadelmajuissi. Joo. Joku semmonen tulee, jossa on vähän hiilihappoa mukana. Et jos tykkää siitä, niin... Antaisin semmonen 4. Mä ajattelin 5. Ajattelin 6. Okei. Sä tykkäät juissista enemmän kuin me. Ehkä mä tykkään vähän enemmän juussista kuin te. Seuraava. Sitä mä oon miettinyt, että mitä näissä energiajuomissa on, mitä niinku aineita. Jos joo aina vaan yhtä energiajuomaa, niin mitä siihen niinku, mitä kerryttää elimistöön jotain lisäainetta niinku silleen hiljalleen ihan sikana. Joo. 8. 2, 3, 8. Kato. Se on hyvä, ettei tule ihan järjestyksessä. Jännää. Tää taitaa olla R20. Tässä on niinku semmonen just tietty, niinku, vähän niinku ESS ja näissä kaikissa on semmonen tietty jälkimaku. Joo, niin on. Semmoisessa halpis energiajuomissa kaikissa on semmoinen sama jälkimaku. Tässä on vähän semmoinen samanlainen. Vähän semmoinen tahmee. Ja se jälkimaku jää pitkäksi aikaa silleen. Olisiko tää R20? En mä kyllä ihan varma. 100 varmaan en oo. Ei oo tuttu mulle, mutta tunnistaa kyllä heti semmoinen. Vähän niin kuin, itse asiassa silloin kun Lidli tuli Suomeen, niin silloin niillä oli energiajuoma, joka maistui aika paljon tältä.
Semmoisessa muovipullossa. Aika lähellä. On vaikea kuvailla oikein, mikä tämä maku niinku on. Mm. Tää on tämmönen ihan omituinen. Eihän tää maistu niinku miltään normaalilta. Vähän semmoinen happonen. Niin. Ja sit samalla tosi semmonen niinku imelä Mm. jälkimaku siellä. Mä en hirveästi tykännyt. En mäkään. Mä annan 2. Mä otan 3. Mun mielestä oli joku 5. Jahas. Väri on erilaiset kuplat. Niin on. Pieni kuplainen, joo. Se Pieni kuplainen. edellinen oli iso. Jotenka Iso, joo. Ja vähän semmoinen niinku... hiilihapoton energiajuoma. Tää on se mustassa tölkissä, joka oli siinä. Tää on se Monster Rehappi. Tää on myös sokeriton nähtävästi. Niin ja tässä oli muuten se, että tää oli tehty teehen. on tää nyt ehkä parempi kuin tuo edellinen, mutta... Joo, parempi kuin edellinen, mutta ei niinku siis... Vähän niinku mä tykkään tosi paljon semmosista teejuomista. Mut tää ei kuitenkaan nyt ihan sitä niinku oo, mitä mä haluaisin, että tää olisi. Tässä on tää aspartaami puskee läpi niin vahvasti, että... Seikö se niinku- on, mikä Joo, tässä tunkee? semmonen, joka on myös jälkimakuna. Semmonen. Vähän semmoinen liian makea. On selkeästi liian makea. Ja sit se, kun ei oo hiilihappoja, niin sit se vielä lisää sitä, että niinku se tuntuu vielä makeammalta. Mm. Se ehkä vetinen voisi olla hyvä. Joo. Joo, vetinen ja... Ja tää on vähän niinku semmonen, ne viimeiset lirut, kun sä oot teetä jäänyt pohja, kun sä oot hattanut sen 4 lusikallista sokeria. Ja se viimeinen sentti siinä sun teekupin pohjalla maistuu tältä. Tätä voi juoda just tofen. Mun on pakko antaa 3, koska sitä on parempaa kuin edellä. No se 3. Mä annan 1,5, koska sit jos löytyy vielä joku vielä pahempi, niin mulla on kuitenkin annettavana se 1. Mut mulla on vahva fiilis, Niin että toi tulee olemaan kuitenkin se huonoin mun mielestä. 5, kirkasta. Ei tuoksu oikein millekään. Ei tuoksu oikein millekään. I know this taste. No nyt parempaa kuin tuo edellinen, mutta Tuo edellisen jälkeen, mikä ei maistu varmaan millekään. Se oli niin semmonen. tässä vetää jotain kahvia väliin. Tämä maistuu ihan normaalilta. Mä vedän niin hullu vedon ja sanon, että on batteri. Tämä voi olla batteri, koska mä en niinku tunnista tästä mitään eroa normaaliin. Mä epäilen, että tämä voi olla. Mut koska tää on kaadettu muovi tämmöiseen shottilasiin, muovimukit ylipäätänsä antaa pienen semmoisen muovisen maun kaikkeen. Jos tää ei ole batteri, niin sitten tää on aika hyvä energiajuoma. Mutta mä sanoisin kuitenkin, että tää on batteri. Mä luulen, että batteri on. Mutta on tosi mauttoman makusta nyt. Mä luulen, että se johtuu ihan siitä, että me juotiin äsken sitä supermaustettua mönjää. Ja Meillä pitäisi olla niitä, mitä on sushin kanssa. Niitä inkiväärikikkareita. Joo, hillottu inkivääri. Niin sais resetoitua makunystyret aina joka. Voisin antaa semmonen 8,5. Ihan vaan mä olisin voinut ehkä antaa 10, jos jostain olisi ollut tölkissä ja oikein jääkylmää. Ja siinä lukisi batteri. Niin, jos siinä lukisi batteri. Se on se viimeinen puoli tähteä tulee siitä, että siinä lukee se batteri. mä annan tälle 9. No, vähän epävarma. Mä annan 7. Joo. Tässä on nyt jotain outoa. Tässä ei ole kuplia. Tässä ei ole kupli ollenkaan. Tää on sitä toista. Tää haju aika jännä. Hyi! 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 Hyäk! Mikä se oli se toinen kofeiniton? Eikö tää on se Mikä tää on? thaimaalainen Onko tää se R150? M150? Joo, no mä ihmettelin, että miksi tää on näin pahaa. Joo. Tässä on siis Misokei. 50% enemmän sokeria kuin normaalissa. Ja sitten tässä on 2 kertaa enemmän kofeiinia 100 millilitrassa. Sen takia tää on niin tujun makusta ja niinku makeeta. Ja sitten on jo kofeinitonta. Ei kofeinitonta, kuin Hiilihapotonta. hiilihapotonta. Niin. Joo. No että mä en tykkää tosta jälkimausta yhtään kyllä nyt. Hyi. Pitäis tää juoda loppuun? Tämä on melko jännää. Melko jännä.
Elämä on. Kyllä sitä vähän juo, mutta Mulla oli ihan sama... ehkä just niinku tämän verran voi juoda. Niin. Ei. Mäkin taidan jättää kesken. No kyllä ne kitkerää. Ja samalla tosi makeeta. Ja annan silleen. Nolla ei voinut antaa niin ykkösen. Joo, mäkin annan tälle nyt sen ykkösen. Onneksi mä jätin sen ykkösen. Joo, tää oli kyllä sen arvoinen. On 1,5. Sä ootkin kyllä ainoa, joka sai sen alas. Näyttää ihan oikealta. Vähän rassihtavaa. 9. Onko tää teho? No kun... Mä yritän maistella, mut kun... Miten, onko se tää muovimuki, mut ei maistu samalta. Tai maistuu vähän, mut... Tää vois olla kyllä. Tässäkin on vähän semmoista... En tiedä, onko se tosta edellisestä, mut... Ihan pientä kitkeryyttä tehossa. Semmoista vähän hapokkaampaa kuin normaali energiajuoma mun mielestä. Kitkerähkö. Kitkerähkö. Joo, se on oikea sana. Kyllä sitä juo, mutta ei se ole mitään mun lempijuomaa. Antaisin ehkä 5 sillä. Mennään 7. Se on mun varabatteri. Mä annan 6. Numero 7 puuttuu vai vielä? Onks tää viimeinen? Joo. Mielenkiintoista. Onpas semmonen vähän niinku karkkinen toi No. alku. Tää jää niinku suuhun asumaan tää. Suunnaus. Niin. No kyllä jää. Joo. On sellainen olo, että tää vois, silleen, jos tätä pitäisi suussa pitkään, niin se vaahdottuu sillä Pepsi Maxiksi. Se mikä on jännä kaikista muista paitsi batterissa melkein. Ehkä Edissä. Niin on semmoinen niinku tosi selkeä niinku jälkimaku monissa näissä. Et miksei batterissa Edissä oo sitä. Ja ainakaan niin pahan maku. Ja siis se on semmonen hyvä jälkimaku, mikä Niin. on batterissa. Ja... Sitten monista muista jää semmoinen aina semmoinen... Niin kuin tässäkin on semmoinen. Ja nyt mulla on kurkusta tuntuu semmoinen... Tää on vähän niinku sama fiilis, mikä jää, jos syö... Ne ei välttämättä ole halpoja, mutta huonolaatuisia karkkeja, niin kuin jotain Filmtownin karkkeja. Jotain semmosia jostain Amerikasta tai jostakin. Niin tää jälkimaku, joka jää asuu suuhun, niin se on semmoinen samanlainen. Kyllä tää on teho. Se edellinen ei ole. Mä oon sitä mieltä. Meinaatko? Meinaa. Tää ei ole mun mielestä kyllä teho. Miten voi olla teho? Ei kai. En usko. Ellei on paletti ihan sekaisin. Mä annan tälle 3,5. Mä annan tälle 5. Koska tää oli vielä juotavaa, mutta paha jälkimaku. Mä annan 4. Pisteiden mukaan batteri sai 24,5 pistettä. Hyvänä 2. Edi 23 pistettä. Mikä oli 3? Se oli se R20. Kyllä se oli. Noniin. Mitä sitten tulee? Sitten siellä on Red Devil yllättäen 4. Se on aina kun tekee tämmöisiä vertailuja. Siinä alkupäässä on aika kiltti. Niin on, joo. Sen jälkeen alkaa tulee jo sellainen, että ei. Munkin mielestä niin toi R20 on ehkä parempaa kuin Edi. Et mä olisin niin Okei. voinut antaa sille, jos mä olisin muistanut, että mä annoin Edille 7, niin mä olisin antanut tuolla varmaan 7,5. Teho oli 5. Ja sitten tuli Red Bull 6. Monster ei ollut pahin, mutta meidän Taimaan yllätysvieras oli ihan pohjanoteuraus sitten. Tässä on semmoinen juttu, että batteri ja Edi, eikö ne ole molemmat aika kalliita? Että toi Pro-juoma sitten, eikö se ole vähän halvempi sitten? Mun mielestä on vaan euron toi About toi R20, vai onko se euro 20, jotain semmoista? No, tässä on kuitti euro 28 plus pantti. Euro 28. Plus pantti, eli euro 48. Joo. Et hinta-laatusuhteen mukaan niin kun, tässä niin on meidän voittaja. uusi ES. Kyllä. Mä en ole varmaan koskaan juonut edes. Mikä varmaan ehkä kerran maistanut jo. Varmaan joskus Mä maistanut. oon maistanut, mutta ei se nyt mun mielestä ollut kyllä kovin ihmeellistä. Halpaahan se oli. Niin. Tällainen oli meidän energiajuomat Mutta hei, tää oli ihan oikeasti consumer advice. Todella hyvä. Mä oon tosi yllättynyt tästä, että me pystyttiin tekemään joku tämmönen oikea consumer advice, eikä niin, että en mä tiedä, osta jotain muuta.
Toi on oikeasti halpa ja hyvä. Mutta mikä meiltä puuttuu, oli Rodeo, semmoinen punainen energiajuoma. Aivan. Ja sitten Möf, Mikä? Megaforce. Megaforce. Ne on kaksi semmoista ESN kilpailijaa, pahinta ollut ehkä. Joo. Voidaan tehdä semmoinen lisäekstra sitten niistä vielä. Joo. Lisäekstrana voi tulla myös sitten sitä Saksan ja Latvian energiajuomatarjonnan arvostelua. Kyllä, me palaamme tähän Ja kaikkea, mitä me energiajuomaan löydetään vielä. Niistä varmaan ei ole tehdään tehty toinen ihan jakso. yhtä hyvää consumer advice-juttua. Mutta pikkasen käydään katsomassa tässä tulevissa jaksoissa, että minkälaisia energiajuomia maailmalla on. Mutta tässä tänään ja tykkää jos tykkäsit ja subscribea jos tykkäsit oikein paljon ja kerro meille, mitä sä haluat nähdä meidän tekevän seuraavan kerran. Maistellaanko jotain muuta tai testataanko jotain muuta. Ja Syötetäänkö jotain meille vai mikä on se? yes. Rocks your boat. Brandonin serkut kuittaa ja nähdään taas. Kiitos.